Elämänlaatu ei ole huonompaa, jos samaa kristallilasia käyttää koko ikänsä verrattuna siihen, että voi joka kerta heittää pahvikupin menemään. Emmekä me halua autoa siksi, että se juuri käyttäisi 9 tai 12 litraa bensaa 100 kilometrillä. Ja tästä juuri ympäristöhaasteessa on kyse. Nykyisellä resurssien käytön ja päästön tasolla me tarvitsisimme 3 maapalloa Euroopassa tuottamaan sen kaiken, mitä me kulutamme. Siis voi tietää, että mikä tahansa hyvä keksintö on menestyksekäs bisnesidea ja se on myöskin hyvää elämänlaatua, jos voimme tuottaa kymmenyksellä nykyisistä resursseista saman tai vielä paremman hyvinvoinnin, mitä tällä hetkellä saamme. Tästä ympäristöhaasteessa ja tästä myöskin ajattelumallien muutoksessa on kyse. Einstein aikanaan jo sanoi, että sillä samalla ajattelumallilla, millä ongelmia tuotetaan, ei niitä sitten kyllä voida ratkaista. Ja saman tietysti meidän sukulaiset simpanssit kokevat arjessa, jos yrittävät hakkaamalla kivellä puurunkoa saada sieltä syötävää. Tarvitaan siis innovaatio, tikku, jotta ongelma voisi ratketa. Jotta näitä innovaatioita syntyy, tarvitaan uteliaisuutta, ennakkoluulottomuutta, mahdollisuutta yllättäviin, ennalta arvaamattomiin ratkaisuihin. Siihen tarvitaan tutkimusta, tietoa, erilaisen osaamisen, koulutuksen vuorovaikutusta, talouden, taiteen, tieteen. Siitä on kyse siinä, mitä tehdään silloin, kun tutkimus, ammattikorkeakoulut, korkeakoulut ja yritykset toimivat yhdessä saman kysymyksen, millä me tehdään vähemmästä enemmän ja parempaa. Sen äärellä hakien uusia ratkaisuja. Ja uskon, että siinä on ratkaisu myöskin parempaan eurooppalaiseen elämänlaatuun, parempiin tuotteisiin ja myöskin parempaan yritysmenestykseen. Ja uskon, että täällä Hämeessä hitaudella ja harkitsevuudella näitä ratkaisuja ja tuloksia syntyy.